Joo, joo, mä ymmärrän ton. Mutta sitä mä en ymmärrä, että miten sä voit väittää, että ainoastaan pelkän logiikan ja matematiikan avulla voidaan todistaa mitään tosiasioihin tai todellisuuteen liittyvää. Eihän se nyt ole niin. Eikö se voi olla niin? Tosiasiat pitää selvittää kokemuksen kautta. Ihmiset elää todellisuudessa, jonka esineet on tosiasioita, eikä niiden olemassaoloa voi tietää ilman havaintoa, typerä apina.